Nyt se otti. No niin, siinä nosti ylös, niin lähti. No niin. Sieltä tulee. No niin, sieltä otti kiinni. No niin, ei näin. Todia, se on, tiedätte kyllä, jälleen kerran. Mut joo, uusi paikka järvellä ja lunta sataa. Eikä mitään hajua, että mihinkä mennä. Mut joo, tossa näkyy oleva avanto, joka kertoo tosi runsaasti, niin ruvetaan katsomaan. Paljon tässä on vettä, mutta palataan tuvin päästä. Dodiin 2,7 metriä. Joku pikkukaifari siellä on pohjassa. Ja pinkillä ja sulla lähetään. Katsotaan. Löydetäänkö tänään täältä mitään kuhaa? Ylipäätänsä mitään. Suos nähdä. Saattaa olla sitten vettä ja lunta näytöllä. Ei mahda mitään tällä säällä. Katsotaan kuinka käy. Joo, no siinä ei ollut mitään elämän. Jatketaan tuonne päin. No niin, tultiin vähän syvemmälle. Joko täältä löytyisi elämää? Jotain, joku siellä on pohjassa. On. Katsotaan, onko se otti päälle. Onko se joku kiiski? Lähti nousemaan. Nousee. Tule. No. Ja rohkeasti vaan. Nyt tulee kohille. Nyt on kohdilla. Ota. Lähti alas. No niin, uudestaan lähti nouse. Ota. Siinä se on. Sitten taas. Yläpuolella ja alapuolella. Siinä on kaksi kalaa. Ottakaa nyt tässä jompikumpi. No. Siinä vaan kattelevat. Kohilla on. No. Siinä on. No ei iske. No niin, nyt siirryttiin reuna runsaasti tuota rannan tuntumasta tänne keskelle päin. Katsotaan, olisiko täällä niitä nälkäisiä kaifareita. No ei varmasti. No niin, joku sieltä nousi. Suorilla tuli kohille. Mutta kun ei minun tuurilla. No niin, nyt se nostaa sieltä.
Ja onko hille? Ei vaan ota. No, sinne meni taas pohja. Voi, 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 voi. Tule, tule. Niin, siinä taas. No niin, nyt se nousee taas vauhilla. Ota, ota. Käy vaan kattomassa, mutta ei. Ei niin, ei. Huh, tultiin tuota ettään perjätäli. Katsotaan, onko täällä mitään. Vähän raskasta hommaa, tossa muuten tuulee pikkusen. Mutta joo, katsotaan kannattiko urheilla tänne asti. Joko täältä löytyy se nälkäinen kaifari? Suos nähdä. Tuskinpa vaan. Mitä? Siinä oli kala kohilla. Nostin, niin laskeutu. Mistä oli se siihen tuli? En huomannut. Ollenkaan, että siinä. Mistä lie tullut? Mut siinä. Niitä se laskeutu, kun nosti. Joo, joo. Taas ihan puskista tullut pilkinkoille. No niin, löydettiin tätä 3 metrin paikka. Täällä on aika paljon kairailtu. Olisiko tässä nyt se ottipaikkojen ottipaikka? Kahtotaan. No niin, no niin. Tiedän, tuulee. Voi voi. No niin. On kaikki levällä. Ei tuu mitään. Voi voi. Oh, tuuli ei kun pahene. No niin. Nyt ollaan jossainkin. Ei näin. Voi voi. Kyllä me tarvitaan sillä lailla tehdä, että lähdetään tuon rannalle päin. Täällä ei selvästikään ole kaloja. Just tuonne rannalle, mistä tuulee. Taaksepäin. Etittää sieltä jostain saaren takaa. Suojasa paikka, kokeillaan siellä. Noni, nyt lähti joku nousee. Voi voi, ota, ota. Ennen kuin ahkio karkaa. Ettepä te näe mitään, kun oli toi karvahuppo. Nyt on romut pitkin jäätävi. Mutta kun siihen tuli kalaa. Ei välttämättä mikään minikaifari ollut tuokaan. Joo, tuota pelastetaan tuo ennen kuin se on tuolla jossakin. Siinä oli kalaa. Lähti vielä peräänkö? Nosti. Mistähän sekin oli taas tullut kohille? Onko se vielä siinä? Voi voi. No niin, siinä oli. Veikö pilki? Ei. Otti. No niin. Tulee uudestaan. Kunnolla. Ei, lähti pohon. Kyllä. Otti, otti. Ei oo ihan pieni kala. Välttämättä. Voi voi. Niin, nostettiin ylös. No niin, siitä otti. Joku minikaifari. Oho. Sitähän tuli. Ruokakoon affina. Se iso, aikaisempi kaari kyllä oli isompi kala. Mut joo, semmonen.
Affen. Otetaan ainakin affe. No niin. Taas tullaan. Ota. Ei. No. Nyt. Ei, siinä se käy. Kahteen otteeseen kävi kattomassa, mutta ei. No olihan se. Joo, siitä. Siitä meinasin nousta. Siinä nosti ylös, niin lähti. No niin. Mieltä tulee joku mitti. Ah, onko mittakuva? On. Yes. Tulihan se sieltä. Kun aikas koitti. Jee, 5x5. Toiveajattelu. Se oli 41 senttiä. Näytti vaan, että nyt. Että kyllä se on 42, mutta 41 senttiä. Emme saaneet vieläkään sitä mittakuvaa. Voi. Jatkamme yrittämistä. No niin, se tulee seuraava. Siima. No niin, se karkas. Ei. Voi. No niin. Nyt se otti. Nyt otti joku kaifari. No niin, tämä on jo se mittakuva. Ihan varmasti. Jos se ei oo, niin minä oon Elvis. Mutta eipä siitä Elvisistä sen enempää. Jee. No niin, 47 senttiä. En ole Elvis. Vai mikä sanoo? Että jos ei mittakala ole. Mutta ei mitään. Ruokakalaksi lähtee hän. Katsotaan tässä samalta avannutta vielä, onko siellä mitään. Tuskinpa vaan, mutta aina kannattaa kokeilla. Ja kello oli nähtävästi vartin yli 2. Ja nyt on tässä ollut oikeastaan yhden jälkeen, niin on ollut noin tapahtumat, tärpit ja on käyty katsomassa tosi runsaasti. Kyllä sitä käytiin silloin aikaisemmin katsomassa, mutta eivät ottaneet. Ja tässä matarukissa. Koitetaan nyt, kun kerran kairattiin. Tuski on mitään. Mutta kun se lähti nousemaan. Katsotaan, että otti, mutta irtos. Kyllä sitä kalaa oli kuitenkin. No niin, lähtee uudestaan pelkiluokse. Siinä on toinenkin alla. Siinä on 2 kalaa. Eikö kumpikaan nyt tuota? Toinen jo kerran yritti. No. Tulee nyt se toinen yrittämään. Siitä nousee.
siinä. Siinä on kaksi kalaa. No niin, tulkaa. No, nyt lähtee pohja. Moi moi! No niin, koitetaan. Nostan tiskistä tuohon tasuriin. Jos eivät jo kerenneet pois paikat. Siellä ne pohjassa on. On. Noniin. Meinas lähtee nousemaan. Nousee. Ei todellakaan näin. Perjan. Voi voi. Tämmöstä tämä on täällä tuulessa. Katotaas. Vieläkö siellä ollaan koton? Vielä on. Taas tulla. Noni. Sieltä otti kiinni. Affina, hyvän kokoinen affi. Semmonen. No niin, joku siellä ottaa. Mikä sitä tulee? Affina. Tää affina on 2 metrissä. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Todi, äkkiä pitää tulla tänne sisälle. Kylmähän tulee mennessä tulla. Huonot vaatteet, mutta ei siitä sen enempää. Mut semmonen resu. Siellä oli yhdessä kohdassa hyvin sitä kuhaa. On se tullut voinut pitempäkin olla. Jos ei olisi tullut. Mutta eipä siitä sen enempää kuitenkin. 2 kuhaa ja 3 affenta. Että jää hyvin. Oliko 2 karkuutusta ja tärppejä plus. Että ei mitään. Pitää tulla vielä tässä takaisin kuhaan kerkivää. Mutta joo, ei mitään. Palaillaan kun palaillaan. Seuraavan videon merkissä. Muista laittaa kanava tilaukseen, jos tykkäsit. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moro.